Kristuksen rauhaa kaikille pyhille täällä Harjavallassa. Ja tervetuloa jokainen tähän tilaisuuteen. Ja olkaa siunattuja ja odottakaa Jumalalta suuria tänään. Kiitos rakas taivaan Isä siitä, että sinä olet meidän kanssamme tänään tässä tilaisuudessa. Kiitos siitä, että sinä siunaat kaikkia, jotka tänään täällä palvelevat, Herra. Sinä siunaat pyhäkoulun vetäjät ja musiikissa Milkaa ja Miikaa. Ja ennen kaikkea kiitos, että siunaat Vesan sanan, Herra. Anna sen oikein syöpöä meidän sisimpään asti, Herra, niin että me voimme ottaa jokaisen asian myös käytäntöön meidän yksilöiden elämässä, Herra. Kiitos siitä, että sinä rakastat tätä seurakuntaa ja rakastat meitä seurakuntalaisia, Herra. Kiitos tästä ajasta, että sinä haluat valjastaa meidät jokaisen sinun käyttöösi tämän paikkakunnan parhaaksi. Halleluja, Isä. Kiitos, että jäät meitä siunaamaan. Sen myräkän jälkeen, puolen jälkeen katteli, kun rakeita tuli taivaan täydeltä, niin on hyvä laulaa, että päivä paistaa, kiitollinen oon. Tämä
Kiitos Jumalalle. Ihan mahtavia taivaan sointuja saatiin kuunnella. Tämä asia, mitä mulla on kerrottavana, niin kun kuulin, että tämä kuvataan, niin ajattelin, että se pitää niin kuin vaihtaa, että mä en kehtaa enkä voi siitä sanoa. Mutta ne oli sanoja vain, mitä mä sain paperille aikaiseksi, mutta Jumalan pyhä henki ei ollut niissä enää mukana. Niinpä oli sitten vaan viisainta toimia niin kuin olen aiemmin kokenut. Oletko huomannut, että meillä on pyhä ja oikeudenmukainen Jumala? Hän ei hyväksy sitä, että ajatuksiin, sanoin tai teoin jostain toisesta henkilöstä, uskovasta sisaresta tai veljestä tai seurakunnasta sanomme tai ajattelemme pahasti, koska meidän omakaan sisimpämme ei ole puti puhdas ja meille ei ole annettu sitä tuomiovaltaa, niin Jumala ei millään lailla suvaitse, että me arvostelemme toinen toistamme. Niin kuin sananlaskujen kirjassa 28, 13 ja 14 sanotaan, tämä on nyt niin kuin minulle itselleni lähinnä, joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, saa armon. Onnellinen on se ihminen, joka aina pelkää Herraa, mutta joka sydämensä kovettaa, se suistuu onnettomuuteen. Kerran uskoni alkuaikoina olin luvannut mennä Noormarkkuun agilitiradalle koiran kanssa. Se oli pyhäinpäivä. Mutta menin ensin kirkkoon, koska Jumalan pyhä henki sinne veti. En voinut olla menemättäkään. Istuin siellä puoleen väliin saarnaan ja sitten katsoin, että nyt on pakko lähteä, jotta olen ajoissa paikalla siellä, minne olen luvannut mennä. Koitin nousta penkistä ylös kerran, mutta ei, pylly ei noussut. Toisen kerran, ei, pylly ei noussut. Oli raskas taakka kuin harteillani ja en päässyt siitä. Mutta kolmannen kerran otin kaiken voiman ja riuhtaisin itseni irti penkistä ja lähdin. Voitte kuvitella, että olisi ollut parempi olla lähtemättä, kun saavuin koiran kanssa sinne agilitiradalle, niin eihän se mennyt ihan putkeen. Kun koiran piti mennä putkeen, se juoksi aalle tai se teki jotain muuta aivan päätöntä. Ihmettelin, en ymmärtänyt, en ollenkaan. Toisen kerran vastaava tapaus tapahtui tässä seurakunnassa ihan hiljattain. Olin luvannut olla vessojen siivouksessa mukana. Ja kun ensimmäisenä iltana menin suorittamaan tehtävääni, joku oli kerinnyt sen homman jo tekemään. Ja seuraava ilta istuin täällä kuuntelemassa saarnaa ja ajattelin, että hetken päästä lähden. Olin aikeissa lähteä, mutta ei, pylly ei noussut. Koitin toisen kerran, pylly ei noussut silloinkaan. Sitten sanoin, että Herra, minä kuuntelen tämän loppuun asti ja menen sitten. No sittenhän sen oli sitten joku muu jo tehnyt. Kiitos näille siivoojille. Mutta nämä ovat olleet niin kuin asioita, mitkä ovat puhutelleet jälkeenpäin.
että kun Jumala tahtoo sinun jotain tekevän tai olla tekemättä, niin se kannattaa tehdä hänen mielensä mukaan, eikä oman mielemme mukaan. Oletko sinä ollut koskaan vastaavassa tilanteessa, että olisit luvannut jotain, mutta sitten se olisi jäänyt tekemättä, sanoneen helinäksi? Mutta kiitos Jumalalle, hän on armollinen. Hän ei syytä eikä soimaa, vaikka vihollinen siitä kyllä muistuttelee. Mutta me saadaan rauha Jumalan kanssa, kunhan me tuodaan nämä asiat hänen eteensä ja niitä kadumme ja anteeksi pyydämme. Psalmi 51, jakeesta 3 eteenpäin, on tästä niin hyvä. Jumala, ole minulle armollinen hyvyytesi tähden. Pyyhi pois syntini suuren laupeutesi tähden. Pese minut puhtaaksi rikoksistani. Puhdista minut synnistäni. Minä tunnen rikokseni ja minun syntini on aina edessäsi. Sinua ainoaa vastaan olen syntiä tehnyt. Olen tehnyt sitä, mikä on pahaa sinun silmissäsi. Sinä osoittaudut vanhurskaaksi puheessasi ja puhtaaksi tuomitessasi. Katso, synnin alaisena olen syntynyt, synnin alaiseksi sikisin äitini kohdussa. Totuutta sinä tahdot sisimpään saakka ja salassa sinä ilmoitat minulle viisauden. Puhdista minut synnistä iisopilla, niin minä puhdistun. Pese minut, niin tulen lunta valkeammaksi. Anna minun kuulla iloa ja riemua, ratketkoon riemuun luut, jotka olet murskannut. Peitä kasvosi näkemästä syntejäni ja pyyhi pois kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minun puhdas sydän ja uudista vahvaksi henki minun sisimmässäni. Älä heitä minua pois kasvojesi edestä, äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Anna minulle jälleen pelastuksesi ilo ja tue minua alttiuden hengellä. Minä tahdon opettaa väärin tekijöille sinun tiesi, että syntiset palaisivat sinun luoksesi. Vapauta minut verivelasta, Jumala. Jumala, minun pelastajani, silloin minun kieleni laulaen ylistää sinun vanhurskauttasi. Herra, avaa minun huuleni, niin suuni julistaa sinun ylistystäsi, sillä sinä et halua uhria, sen kyllä antaisin, polttouhri ei ole sinulle mieleen. Jumalalle kelpaava uhri on särkynyt henki, särkynyttä ja murtunutta sydäntä, sinä et Jumala halveksi. Lohdullista. Ei anneta enää omien eikä toisten vajavuuksien hidastaa meidän matkan tekoamme. Eikä lisätä enää toisten painolasteja, vaan koitetaan kevittää toistemme kuormaa ojentamalla oma olkapäämme toisen avuksi. Oi kiitos Jeesus siitä, että sinä todella tahdot, että me rakastamme veljämme niin kuin sinua. Kiitos Jeesus siitä, että sinä todella haluat tehdä meidän kauttamme ihmeitä, Herra, tässä ajassa
näiden uskomattomien ihmisien keskellä, jotka eivät sinua vielä tunne. Kiitos Herra siitä, että sinä rakastat aivan jokaista luomaasi ihmistä ja sinä jokaisen haluat pelastaa. Herra, anna meille ne oikeat sanat ja rakkaus kohdata näitä ystäviämme, Herra. Jää meitä siunaamaan tänään tässä tilaisuudessa ja joka päivä tästä eteenkin päin. Aamen. Oh,
Kiitoksia Sari, Milka ja Miika. Tuossa penkissä tuli tuollainen déjà vu-ilmiö. Olemme joskus ennenkin olleet tällä kokoonpanolla kokousta pitämässä. Tämä on hyvä kokoonpano. He laulevat aluksi laulun Olet kanssain yhä tänäänkin, vaikka kuinka kauas kulkisin. Se oli laulu, jota laulettiin paljon silloin, kun uskoon tulin. Joten nostaa mieleen muistoja. Tänään puhun teille aiheesta, josta saarnasin lomallani Porin helluntai-seurakunnassa. Tämä ei ole nyt aivan sama saarna, en saarnaa kahta kertaa samalla tavalla, mutta hyvin paljon on sitä samaa asiaa. Minun pitäisi oikeastaan olla pukeutuneena Suomen sotilaan taisteluvarustukseen, mutta koska en omista sellaista ja koska muutenkin olen ajallisiin sotiin nähden enemmän pasifisti, tämä menee nyt sitten tällaisissa rämppeissä. Jumalan sanan teksti on Efesolaiskirjeen 6. luvusta ja sieltä jakeesta 11 eteenpäin. Paavalihan kirjoitti Efesolaiskirjeen, kuten tuosta tekstistä huomaamme, vankilasta käsin. On oletettavaa, että hän katseli vieressään olevaa vangin vartijaa, roomalaista sotilasta, ja Jumalan pyhä henki johdatti hänet kirjoittamaan seurakunnalle Jumalan koko sota-asusta. Me olemme nähneet roomalaisia sota-asuja ehkä lähinnä vain Asterix-sarjakuvakirjoissa. Minä tykkäsin niistä lapsena, niissä oli älykästä huumoria. Ja ehkä elokuvissa, mutta Paavalin ajan ihmiset näkivät roomalaisia sotavarustuksia kaikkialla, minne vain katseensa käänsivät. Ja tämä teksti kuuluu näin. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet, sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska, ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet, ja ottakaa vastaan pelastuksen kypäri ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Oletko koskaan pysähtynyt miettimään, minkä tähden me ihmiset hankimme elämämme aikana suunnattomat määrät erilaisia vaatekappaleita ja pukeudumme niihin? Miksi me ostamme vaatteita, jotka maksavat paljon ja joita emme kuitenkaan käytä kuin kerran pari vuodessa, tai emme ehkä koskaan elämämme aikana? Siihen on epäilemättä useitakin syitä. Otan esille kaksi. Ensinnäkin, me pukeudumme, koska me haluamme suojata itseämme. Toiseksi, me pukeudumme, koska Jumala on opettanut meitä pukeutumaan. Tämä tapahtui jo paratiisissa kauan sitten. Voidaan sanoa, että saatana riisuu ihmisen alastomaksi ja haluaa pitää hänet alastomana, mutta Jumala puettaa ihmistä aina oikeisiin varustuksiin. Raamattu puhuu meille sekä ulkonaisista että sisäisistä vaatteista. Mikäli meillä ei ole oikeita sisäisiä vaatteita, meidän alastomuutemme häpeä näkyy. Raamattu puhuu meille paljon sisäisen pukeutumisen merkityksestä. Se puhuu pukeutumisesta valkeisiin vaatteisiin, pukeutumisesta valkeuden varuksiin, pukeutumisesta uuteen ihmiseen, pukeutumisesta Kristukseen ja pukeutumisesta Jumalan koko sota-asuun. Seurakunta ei ole armeija,
mutta Raamatussa uskovaa yhdessä kohtaa verrataan sotilaaseen. Sotilaaseen. Paavali sanoo näin toisen Timoteuskirjeen toisen luvun alussa. Kärsi vaivaa niin kuin ainakin jalo Jeesuksen Kristuksen sotamies. Sotilaan tuli kärsiä vaivaa. Sotilas oli alttiina taisteluille ja haavoittumiselle. Sotilaalla oli tärkeä tehtävä. Meidän tulisi olla jaloja Kristuksen sotilaita. Meistä pitäisi löytyä noita jalon sotilaan ominaisuuksia, kurinalaisuutta, aseenkäyttötaitoja, tottelevaisuutta ja taistelutahtoa. Mikä se sellainen sotilas on, jolla ei ole taistelutahtoa? Raamattu sanoo, että meillä pitäisi olla vanhurskauden sota-aseet oikeassa kädessä ja vasemmassa. Vaikka me toivotamme toisillemme rauhaa ja se on aivan oikein, meillä kuitenkin on taistelu. Ja me kaikki uskovat olemme toinen toistemme taistelutovereita. Siis taistelutovereita. Ihminen tarvitsee oikeanlaiset varustukset oikeaan tilanteeseen. Astronautti tarvitsee avaruuspuvun mennessään ulkoavaruuteen. Syvämeren sukeltaja tarvitsee sukelluslaitteet. Sairaanhoitaja tarvitsee suoja-asun mennessään tapaamaan eristyspotilasta. Ja sotilas tarvitsee taisteluvarustuksen mennessään etulinjaan. Ellei näitä varustuksia ole, se on katastrofi. Voi käydä huonosti, todella huonosti. Tänään me katsomme Jumalan koko sota-asua. Minä väitän, että jokaisen uskovan kaikkialla pitää pukeutua jopa joka päivä Jumalan koko sota-asuun. Minä väitän, että sinun ja sinun täytyy pukeutua Jumalan sota-asuun joka päivä. Tilanne vaatii sitä. Tilanne vaatii sitä. Sota-asua ei tarvittu vain 60-luvun Efesoksessa, sitä tarvitaan erityisesti tänään. Me katselemme tämän lukemamme tekstin pohjalta nyt erityisesti niitä syitä, miksi meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Seuraavalla kerralla, ehkä syyskuussa, voimme katsella tätä sota-asun kokonaisuutta, sen eri osia, kuutta eri osaa, mutta tänään me katsomme, miksi meidän pitää pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Näitä syitä on varmasti muitakin, mutta me nostamme esille ne perustelut, jotka Paavali tässä lukemassamme tekstissä esittää. Meitä ei auta puolipukeisuus. Me tarvitsemme Jumalan koko sota-asun. Liian usein, varsinkin helluntaiherätyksen pitkän historian aikana on kiinnitetty huomiota ulkonaiseen pukeutumiseen, kun sillä sisäiselläkin pukeutumisella olisi joku merkitys. Että onko minun sisarelläni ja veljelläni Jumalan koko sota-asu yllään? Ja ellei ole, voisinko minä jotenkin auttaa häntä, että hän saisi pukeutua siihen? Miksi meidän siis tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun? Ensinnäkin, meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun sen tähden, että me voisimme kestää perkeleen kavalat juonet. Se sanotaan tässä jakeessa 11. Olet varmaan tähän asti sen elämäsi aikana huomannut, että me elämme aika kavalassa maailmassa. Joskus sanotaan, että kaukana kavala maailma ja kumpa se olisikin kaukana, mutta se ei ole kaukana. Se on lähellä. Tässä maailmassa punotaan valtava määrä kavalia juonia. Jos sinä tuhlaat aikaasi katsomalla telenoveloita tai saippua sarjoja, sinä olet varmaan huomannut, että siellä on kavalia juonittelijoita, yksi tai useampia, jotka tekevät suunnitelmia tuhotakseen toisten ihmisten elämän ja tulevaisuuden.
Meidän ei kuitenkaan tarvitse katsella saippuasarjoja nähdäksemme tätä kavaluutta. Sitä on tässäkin maassa ihan riittävästi. Suomalaiset tunnettiin joskus rehellisyydestään. Suomalaisen sanaan saattoi luottaa. Siinä oli sellainen naula, että kun siihen reppusi heität, se kestää. Asiat ovat muuttuneet. Tänä päivänä tässä maassa tehdään valtava määrä suunnitelmallista työtä ihmisten huijaamiseksi ja pettämiseksi. Olette ehkä kuulleet valepoliiseista. Valepoliiseista, niitä on meidän päivinämme. Näiden tunnottomien roistojen tavoitteena on ottaa yhteyttä vanhuksiin. Esittää oikeaa poliisia ja saada selville heidän pankkinsa tunnusluvut ja salasanat. Sen jälkeen he voivat pyyhkäistä koko heidän omaisuutensa, koko heidän tilinsä tyhjäksi. Oikeat poliisit sanovat, että valepoliisien toiminta muuttuu koko ajan suunnitelmallisemmaksi. He saattavat kaupasta jo valita uhrinsa ja seurata häntä, mennä hänen kotiinsa ja sieltä toteuttaa suunnitelmansa. Tämä vaatii aikamoista kieroilua, aikamoista suunnittelua, että se voidaan toteuttaa. Tällaista tapahtuu meidän maassamme. Valitettavasti Suomen laki on sellainen, että näille onnettomille olennoille, jotka päivääkään eivät ole rehellistä työtä tehneet, mutta ovat valmiit viemään vanhuksen elinikäiset säästöt, ei saada aikaan kunnollisia rangaistuksia. Valitettavasti tämä meidän köyhä lainsäädäntömme ajattelee hyvin pitkälle niin, että tekijä on myöskin uhri. Olette ehkä kuulleet rakkaushuijareista. Niitä esiintyy erityisesti internetin mielenkiintoisessa maailmassa. Siellä on huijareita, jotka hakevat rakkauden nälkäisiä ja kaipuisia ihmisiä. Esiintyvät eversteinä, kuka ties minkälaisina hahmoina, täysin kuviteltuina ihmisinä. Ja ovat valmiit viemään uhrinsa koko omaisuuden. Sekin vaatii suunnittelua, se vaatii kavalia juonia. Että miten voi ihmisen päässä liikkua tällaista? Mutta tällainen on langennut ihminen. Entäpä sitten koulusurmaajat? Poliisi on silloin tällöin saanut vihiä koulusurmaajien suunnitelmista ja on pystynyt estämään koulusurmat. Kaikki tämä vaatii suunnittelua, kavalia juonia, joita koko ajan punotaan. Tiedätkö, että jopa valtiot juonittelevat? Meillä on tässä suhteellisen lähellä eräs maa, enkä nyt puhu Ruotsista, joka on vuosikymmenten ja vuosisatojen ajan tunnettu kavalista juonistaan. Tänäkin päivänä se vääristelee historiaa. Se harrastaa hybridivaikuttamista, se tuo siirtolaisia rajoillemme, se tuhoaa infrastruktuuria. Se yrittää vaikuttaa kansanedustajiin ja vaaleihin, se pelottelee, uhkailee, se keksii erilaisia narratiiveja ja satuja. Se hämärtää sodan ja rauhan rajaa, se epävakauttaa yhteiskuntaamme. Se käyttää hyväksi lainsäädäntömme heikkouksia. Valtiokin voi juonitella ja punoa kavalia suunnitelmia vahingoittaakseen toista valtiota. Ja kun tätä on tarpeeksi kauan harrastettu, voi käydä niin, että lopulta sen valtion kimppuun hyökätään. Kokonaisia valtioita voidaan kavalilla juonilla eksyttää. Meidän maamme antaa vuodessa satoja miljoonia euroja kehitysapua. Sitä lähetetään eri puolille maailmaa. Nyt on todettu, vaikka kaikki eivät siihen usko, että eräällä maailman kolkalla, en nyt viitsi mainita missä päin, ne rahat eivät menekään kärsivien ja hätää kokevien ihmisten auttamiseen, vaan ne voivat mennä tunnelien kaivamiseen, terroristien tukemiseen, antisemitististen ja misosemitististen kirjojen tuottamiseen ja palkkioihin, joita maksetaan juutalaisten tappajille.
Se vaatii aikamoisen suunnittelukoneiston, kavalia juonia. Millaiseen juonitteluun ihminen kykeneekään, halutessaan vahingoittaa toisia? Tiedätkö, että pahin juonittelija ei kuitenkaan ole yksittäinen ihminen, ei edes valepoliisi, ei mikään rikollisliiga, eikä valtio, eikä järjestökään. Pahin juonittelija on tämän maailman ruhtinas, sielun vihollinen. Se on täynnä kavalia juonia. Sitä kutsutaan tuhanten juonten mestariksi. Minä sanoisin, että se on miljoonien juonten mestari. Se suunnittelee koko ajan. Älykäs olento. Se suunnittelee sinuakin vastaan jotain. Raamattu sanoo, että hänen juonensa eivät ole meille tuntemattomat. Tiedätkö, että jos sinä olet Jumalan koko sota-asuun puettuna, hänen juonensa eivät silloin ole sinulle tuntemattomat. Mutta jos sinä elät erossa seurakunnasta, et käy täällä juuri koskaan, jos sinä et elä Jumalalle, etkä ole hänen sota-asussaan, se voi hyvin helposti narrata sinua, ja se oli vielä kauniisti sanottu. Sinä voit joutua sen ansaan. Sinä et huomaa sen kavalia juonia. Joskus puhutaan älyvaatteesta. Jumalan sota-asu on sellainen älyvaate, että siinä me huomaamme kaikki pahan kavalat juonet. Se ei pysty meitä niillä vahingoittamaan. Me tiedämme, että siihen ei voi luottaa hiukkaakaan. Se juonittelee valtavan monella sektorilla. Efesolaiskirjeen 4. luvussa puhutaan eksytyksen kavalista juonista. Tässä maailmassa, tässä maassa ja tässä kaupungissa on eräs ryhmittymä, joka esiintyy ikään kuin Kristuksen todistajina. He saattavat puhua Jeesuksesta suurimpana koskaan eläneenä ihmisenä. He saattavat kutsua ihmisiä Jeesuksen kuoleman muistojuhlaan. He saattavat jopa sanoa, että meillä on yhteinen Jeesus. He voivat yrittää viedä helluntailaisiakin harhoihinsa. Mutta minä sanon, meillä ei ole yhteinen Jeesus. Minun Jeesukseni on kaikkivaltias. Minun Jeesukseni on luoja Jumala. Minun Jeesukseni on ainoa pelastaja. Minun Jeesukseni on kolminaisuuden persoona. Meillä ei ole sama Jeesus. Sieluvihollinen käyttää monenlaisia kultteja, lahkoja, ihmisiä ja toimijoita saadakseen jopa valitutkin eksytettyä. Se yrittää eksyttää jopa valitut. Meidän täytyy Jumalan sota-asussa kyetä tunnistamaan sen kavalat juonet. On hyvä tunnistaa ajalliset huijarit ja heidän juonittelunsa. Pitää käyttää tietokoneessa palomuureja, virusten torjuntajärjestely, olla tarkkaavainen koko ajan. Älä koskaan anna kenellekään tunnuslukujasi tai salasanojasi. Poliisi ja pankkikaan eivät niitä sinulta kysele. Tunnista ajalliset huijarit ja heidän juonensa. Ja tunnista tämän maailman ruhtinaan juonet. Älä anna sen tuoda sekasortoa sinun elämääsi. Jumala antaa sinulle viisautta. Ja me voimme kestää paholaisen kavalat juonet. Emme me voi niitä estää, mutta me voimme ne kestää. Se ei vie meitä harhaan, se ei eksytä meitä. Seurakunnankin täytyy näissä asioissa olla erityisen tarkkaavainen. Paavali varoittaa galatalaisia siitä, että kun syntyy eri seuroja ja lahkoja, saattaa syntyä myöskin juonittelua. Kyllä Jumalan kansan keskuudessakin voidaan juonitella. Ette uskoisi, jos minä kertoisin kaiken sen, mitä minä olen nähnyt tämän elämän historiani aikana seurakunnassa. Kyllä täälläkin osataan juonitella, jos oikein pahalle mallille kääntyy, mutta meidän ei tule olla missään tekemisissä kavalien juonten kanssa. On eri asia antaa kritiikkiä,
On eri asia arvioida kuin juonitella tuhotakseen toisen ihmisen elämän ja elämäntehtävän. Kyllä tämä maailman ruhtinas tuo näitä juonitteluja hyvin mielellään myöskin Jumalan kansan keskuuteen. Sehän on tuhanten ja miljoonien juonten mestari. Pitää olla tarkka, pitää olla tarkka. Jumalan sota-asussa se onnistuu. Toiseksi, meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun, sillä meillä on taistelu, ei verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja valtoja vastaan. Tämä sanotaan jakeessa 12. Me näemme tässä maailmassa paljon taistelua verta ja lihaa vastaan. Kaikkialla käydään sotia ja konflikteja, usein valtioiden sisäisiä konflikteja. Ne ovat vain heijastumaa siitä sodasta, jota käydään taivaan avaruuksissa. Siellä alkoi kerran sota, jonka Jeesus Kristus voitti. Minä haluan sanoa sinulle tänään, että vaikka meillä on taistelu valtoja vastaan ja se tuntuu ehkä joskus pelottavalta, Jeesus Kristus on täydellisesti voittanut kaikki saatanan vallat. Hän on voittanut sen suuren sodan ja paholainen käy enää viivytystaistelujaan, koska sitä ei ole kahlehdittu eikä heitetty syvyyteen. Jeesus Kristus on riisunut aseet hallituksilta ja valloilta ja laittanut ne julkisen häpeän alaiseksi. Hän on voittanut sen sodan. Lopputuloksesta ei ole hetkeäkään epäselvyyttä. Mutta sinä joudut käymään taisteluja, sillä ei sieluviollista ihan täysin aseettomaan palvelukseen valitettavasti ole laitettu. Kyllä sillä on vielä aseita. Jopa sinussa on yksi sen ase, sinun lihasi. Paavali käyttää tässä kreikankielistä sanaa hepole, taistelu. Se viittaa enemmän tällaiseen paini- ja nyrkkeilyterminologiaan. Se tarkoittaa mies miestä vastaan käytyä taistelua. Jokainen meistä käy omat taistelunsa. Jokaista meitä ahdistaa omat demonit. Ja niiden kanssa pitää koettaa selviytyä. Jeesuksen avulla ja Jumalan sota-asussa sinä selviät. Te huomaatte, että tässä mennään nyt askel eteenpäin. Ensin oli niitä kavalia juonia. No, nekin ovat vahingollisia, varsinkin onnistuessaan. Mutta nyt hypätään seuraavalle levelille. Nyt alkaa taistelu. Sieluvihollinen ei epäröidä käydä sinun kimppuusi, kävihän se Jeesuksenkin kimppuun. Kyllä se hyökkää. Se hyökkää sinun kohdallasi sieltä, mistä aita on matalin. Aita pitää olla kunnossa. Aita pitää olla kunnossa. Meidän tulee havaita vastustajamme, vaikka se kulkee pimeydessä ja varjoissa, vaikka se elää näkymättömässä maailmassa taivaan avaruuksissa, meidän tulee tiedostaa, että se on olemassa. Minä vierastan jyrkästi sellaista kristillisyyttä, ja sitäkin olen jonkin verran nähnyt, jossa paholainen ja demonit nostetaan liian näkyvään asemaan. On seurakuntia, joissa ei oikeastaan mistään muusta puhutakaan kuin demoneista, pahoista hengistä ja saatanasta. Emme me saa olla demonikeskeisiä, vaan Jeesuskeskeisiä. Me panemme joskus liikaa painoa tämän maailman ruhtinaalle. Olen kuullut tapauksista, joissa uskovista on ajettu ulos pahoja henkiä. Minun teologiassani samassa ihmisessä ei asu saatana ja Jumala. On vain yksi Herra. Totta kai minä sen tiedän, että paholainen voi painostaa uskovaa. Se voi ahdistaa uskovaa, mutta ei uskossa olevista ihmisistä tarvitse demoneja ulos ajaa. Se on eksytys, jossa paholainen nostaa itseään vähän suuremmaksi kuin onkaan. Älkäämme olko demonikeskeisiä, olkaamme Jeesuskeskeisiä, mutta huomatkaamme silti, että meillä on vihollinen. Sillä sehän on sen toinen taktiikka. Tekeytyä ihan niin näkymättömäksi, ettei kukaan huomaakaan, että se on edes olemassa. Että me unohdamme sen kokonaan.
silloin käy huonosti. Pukekaamme yllemme Jumalan sota-asu, koska meillä on taistelu, ei verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja valtoja vastaan. Mikään ei riemastuta paholaista niin paljon kuin se, että se saa meidät taistelemaan toisiamme vastaan. Se tykkää siitä. Me unohdamme hänet ja taistelemme vain toistemme kanssa. Meillä ei ole taistelu ihmisten kesken, vaan paholaista vastaan. Kolmanneksi, meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Voidaksemme pahana päivänä tehdä vastarintaa, se sanotaan jakeessa 13. Sinun elämääsi tulee monenlaisia päiviä, tulee hyviä päiviä, toivottavasti niitä tulee todella paljon, mutta tulee myös pahoja päiviä. Hyvät päivät ovat meille joskus uskovina vaarallisia. Me lähdemme lomalle. Me ajattelemme, että eihän tässä nyt mitään taistelua ole. Kaikki menee hyvin. Minä heitän tämän sota-asunkin pois päältäni, koska sen pitäminen on vähän työlästä, varsinkin näin kuumina kesäpäivinä. Minä jätän sota-asuni hetkeksi. Se on vaarallista, sillä hyviä päiviä seuraavat huonot päivät, pahat päivät, kiusausten päivät, taistelun päivät, pilviset päivät. Yhtäkkiä tulee tykistökeskitys niskaan. Yhtäkkiä vihollisen drone ilmestyy taivaalle ja alkaa seurata sinua ja tulittaa sinua. Mitäs teet, jos ei sinulla ole sitä suojaavaa sota-asua ylläsi? Olet hukassa. Älä koskaan riisu sota-asua. Älä koskaan kadota totuutta, vanhurskautta, alttiutta, uskoa, pelastusta, pyhää henkeä. Ne ovat kaikki sota-asun osia. Meidän sotamme ei ole hyökkäyssotaa, meidän sotamme on enemmän puolustussotaa. Sieluvihollinen kyllä pitää huolen hyökkäämisestä. Jeesus itse on hyökännyt, Jeesus on voittanut. Meille jää oikeastaan puolustussota, vastarinnan tekeminen. Että voisitte pahana päivänä tehdä vastarintaa. Sinä voit miettiä, mitä on vastarinnan tekeminen. Vastaan laittaminen. Tiedätkö, että sinä kuulut vastarintaliikkeeseen? Sinä kuulut vastarintaliikkeeseen. Mikä on vastarintaliike? No se toimii miehitetyssä maassa ja taistelee miehittäjä vastaan. Tämä maailma on miehitetty. Sielun vihollinen näyttää koko ajan vyöryttävän ideologioitaan ja aatteitaan tässä maailmassa eteenpäin. Me uskovat painumme marginaaliin, mutta meidän täytyy laittaa vastaan, eikä kaikessa myötäillä. Me olemme niitä, jotka laittavat vastaan. Joskus nuoruudessani ajattelin, että tämä meidän hengellinen sotamme, ja saarnasin tästäkin näistäkin jakeista joskus paljon, on enemmän hyökkäyssota. Minä ajattelin, että me menemme luvattuun maahan, me valtaamme maata, me voitamme sieluja, me taistelemme paholaista vastaan. En nyt ajatellut ehkä, että me sidomme henkivaltoja. Jotkut ajattelevat niinkin, mutta se ei ole raamatullista. Mutta näin sen hyökkäyssotana. Tietyssä mielessä se voi sitäkin olla, mutta kyllä meidät enemmän on kutsuttu puolustussotaan. Laittamaan vastaan pahan valloille. Raamattu sanoo, älkää antako perkeleille sijaa. Raamattu sanoo, että hän kiertää meidän ympärillemme kuin kiljuva jalopeura, mutta meidän tulee vastustaa häntä. Kun me vastustamme häntä lujina uskossa, hän pakenee, hän pakenee, hän pelkää uskoa. Meidät on kutsuttu vastustamaan tämän maailman ruhtinasta. Joskus se on vaikeaa. Kerrotaan erästä pastorin rouvasta, joka oli heikkona hienoihin vaatteisiin. Hän osti niitä jatkuvasti. Eihän hienoissa vaatteissa mitään vikaa ole. Mutta tässä oli ongelmana se, että pastoriperheen lähes koko budjetti tyhjentyi niihin vaimon hienoihin vaatteisiin. Tuli likviditeettiongelmia. Eräänä päivänä pastori sanoi kyyneleet silmillä vaimolleen,
Kuule kultaseni, sinun vaatekaappisi on aivan täynnä uusia vaatteita. Miksi sinä jatkuvasti ostat niitä lisää? Vaimo vastasi, kun minä kuljen vaateliikkeen näyteikkunan ohi tai näin vaaterekkejä, minulle tulee kiusaus ostaa uusia vaatteita. Pastori sanoi kultaseni, kun seuraavan kerran tällainen kiusaus tulee, niin sano sille kiusaajalle, että väisty taakseni. Meni vajaa viikko. Vaimo tuli kaupungilta uusien vaatteiden kanssa. Pastori parahti, enkö minä sanonut sinulle, että käske sen kiusaajan väistyä taaksesi? No kyllähän minä käskin, vaimo puolustautui, ja hetken jo näytti siltä, että se väistyikin. Mutta sitten sieltä olkapääni takaa kuului ääni. Kuule, kyllä tuo leninki näyttää sinun ylläsi todella hyvältä täältä takaakin päin katsottuna. Meillä on ovella vastustaja. Toisille on toiset kiusaukset ja toisille toiset kiusaukset. Tämänkin rouvan olisi pitänyt pukeutua Jumalan koko sota-asuun, eikä siihen uuteen leninkiin. No on toisenlaisiakin tapauksia. Kuuluisan saarnaajan Eino Mannisen vaimo Eeva valitteli joskus, ettei hänellä ole mitään päälle pantavaa. Silloin Eino sanoi, että menepä tuonne ullakolle. Sieltä voi löytyä tädin joku vanha vaate sinun päiväsi piristykseksi. Yhdellä on toiset kiusaukset, toisella toiset kiusaukset. Ei kuunnella paholaista. Jumalan sota-asussa me pystymme ummistamaan korvammekin. Jumalan sota-asu on annettu sitä varten, että me teemme vastarintaa. Ja jos joskus käy niin, että emme siihen vastarintaan kykene, sitten pitää tehdä parannusta ja laittaa sitä sota-asua lujemmin päälle. Ja neljänneksi, meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun, että me kaiken suoritettuamme pysyisimme pystyssä. Sekin sanotaan jakeessa 13. Minä pidän näistä sanoista kaiken suoritettuamme. Se tarkoittaa sitä, että suuri työ on tehty. Saa ikään kuin levähtää. Koettelemukset ja työn rasitukset ovat takana päin. Minä seison pystyssä, minä olen suorittanut minulle annetut tehtävät. On monia ihmisiä, jotka ovat palvelleet 40-45 vuotta samaa työnantajaa, ja he odottavat, että jospa minä eräänä päivänä pääsisin elossa ja ehkä vielä jossain määrin terveenä eläkkeelle. Olisin suorittanut kaiken, olisin suorittanut työurani. Sotilaat, varsinkin Suomen sodissa, ajattelivat, että kumpa tämä savotta kohta loppuisi. Kumpa me olisimme suorittaneet kaiken, vieläkö meiltä vaaditaan jotain, vieläkö meiltä vaaditaan tuon kukkulan valtaus, vieläkö meiltä vaaditaan hyökkäystä. Koska tulee päivä, jolloin me olemme kaiken suorittaneet ja saamme ehkä elossa, ehkä jossain määrin terveinäkin siirtyä siviiliin. Koska tulee aselepo, koska tulee rauha, koska tulee kotiuttamiskäsky, milloin pääsen perheeni luokse. Ja tiedättekö, että monille sotilaille tuli se päivä. Täällä ei taida olla yhtään sellaisessa sodassa mukana ollutta, vain Herran sodissa. Mutta te voitte uskoa, että sotilaat olivat onnellisia, kun he olivat kaiken suorittaneet, puolustaneet kallista isänmaata verellään ja sitten kaiken suoritettuaan saaneet seistä pystyssä. Ollaan elossa, ollaan ehkä suhteellisen terveitä. Tämä pätee hengelliseenkin elämään. Sinulle on annettu tehtäviä, sinulle on annettu leivisköitä. Minä toivon, että sinä olet löytänyt omat leivisköisi. Minä toivon, että sinulla on palvelutehtävä Jumalan valtakunnassa ja että sinä voit iloisin mielin suorittaa sitä. Ja minä toivon, että sinä suoritat sitä loppuun saakka, että sinä teet kaiken, mikä sinun suoritettavaksesi on Jumala antanut. Jumalalla on sinulle suunnitelma. Hänellä on sinulle työtä. Tässä ei nyt mennä lain alle, mutta kyllä meidän uskovina jotain täytyy myös tehdä, jotain pitää suorittaa, palvella Herraa. Ansiottomina palvelijoina. Ja sitten eräänä päivänä
me kaiken suoritettuamme olemme selvinneet tämän maallisen matkan ja me seisomme ihmisen pojan edessä, hänen tuomioistuimensa edessä, kun hän maksaa meille palkan. Se on mahtava tunne. Minä elin nämä elämäni lyhyet vuodet, 40 vuotta, 50 vuotta, 60 vuotta Herralle. Minä en palvellut tätä maailmaa. Minä palvelin Jumalaa. Se maksoi minulle, mutta minä palvelin häntä. Minä olen kaiken suorittanut. Minä olen pysynyt pystyssä. Minä en jäänyt matkalle. Minä en jäänyt matkalle. Kuten olette Pariisin olympialaisissa nähneet, monet juoksijatkin jäivät matkalle, kun kaatuivat, eivät päässeet perille. Meidät on kutsuttu saamaan lopullinen voitto. Herran avulla, Jumalan sota-asussa, sinä pysyt pystyssä. Poliitikkoja joskus arvostellaan siitä, että he vasta niitä todellisia juonittelijoita ovatkin. No ehkä sinne joku juonittelijakin mahtuu, kaikki kunnia poliitikoille, varmaan he yrittävät parhaansa. Joskus heistä vitsaillaan ja sanotaan, että poliitikkoa ei pidä pystyssä selkäranka, koska hänellä ei selkärankaa ole. Hänet pitää pystyssä paksu nahka. Se voi olla totta joidenkin kohdalla. Tiedätkö, että sinua ei pidä pystyssä sinun selkärankasi, vaikka se terästäkin olisi. Sinua ei pidä pystyssä sinun paksu nahkasi. Ja tässä kohtaa voi sanoa, että kyllä meillä uskovilla täytyisi sen verran paksu nahka olla, että me ihan kaikkiin pieniin jonkun sisaren tai veljen kommentteihin heti loukkaantuisi loppuelämäksemme. Kyllä meillä hiukan pitäisi paksua nahkaakin löytyä. Ehkä se paksunee. Mutta eivät ne pidä meitä pystyssä. Meidät pitää pystyssä Jumalan koko sota-asu. Ei puolittainen asu, vaan ihan sieltä alttiuden kengistä pelastuksen kypärän saakka. Haarniska antaa ryhtiä meille. Me pysymme pystyssä, me suoritamme kaiken. Me seisomme ihmisen pojan edessä ja saavutamme lopullisen voiton. Tämän päivän sotilaat makaavat usein pöheikössä vatsallaan ja tulittavat vihollista, mutta roomalaisten taistelussa oli tärkeää pysyä pystyssä, koska he usein miekkailivat ja heittelivät keihäillä toisiaan aikansa kuluksi. Oli tärkeää pysyä pystyssä, ei kaatua. Me olemme matkalla kohti lopullista voittoa ja siinä me tarvitsemme välttämättä Jumalan sota-asun. Se on oikein arkiasu. Se ei ole vain kirkkovaate. Jotkut käytösoppaat opettavat, että kun ostat vaatteita, sijoita, ei juhlavaatteisiin, niitä tarvitset harvoin, vaan arkivaatteisiin, koska niitä käytät koko ajan. Jumalan sota-asu on arkiasu. Sitä käytetään joka päivä. Jumalan sota-asu on ainutlaatuinen. Pukeudu siihen ja sinä voitat omat taistelusi. Ja jos tulee tappioita, niistäkin selvitään. Ota tämä sota-asu vastaan, se on lahja sinulle. Sinun pitää pukeutua siihen. Tässä oli käskymuoto, pukekaa yllenne. Sinun pitää olla tekemässä sitä joka päivä. Me emme voi pukeutua sota-asuun yhtä konkreettisesti kuin roomalainen sotilas siellä Efesoksessa. Hän laittoi kypärän päähänsä, hän veti totuuden vyön ympärille. Hän laittoi alttiuden kengät jalkaansa ja oli valmis sotimaan Rooman puolesta. Tämä ei ole yhtä konkreettista meillä, mutta me voimme silti sen tehdä vaikka joka päivä. Ja seuraavalla kerralla me sitten käymme läpi näitä sota-asun kuutta eri osaa. Joskus sanotaan, että se on pukeutumiskysymys. Näin se on hengellisessä elämässäkin. Se on pukeutumiskysymys. Pue yllesi Jumalan sota-asu. Silloin kestät perkeleen kavalat juonet, voitat omat taistelusi paholaista vastaan, pystyt tekemään vastarintaa pahanakin päivänä ja kaikki suoritettuasi vielä pysyt pystyssä ihmisen pojan edessä, rukoilemme. Minä tiedän, että meillä itse kullakin on omat taistelumme, joskus kovatkin taistelut.
mutta Jumala on meidän kanssamme. Onko joku, jota saadaan tässä muistaa rukouksin jossain elämäntilanteessa tai onko kiitosaiheita? Herra näkee meidän käteemme, näkee meidän asiamme, tuntee meidät, tietää meidät. Hän on tässä hetkessä, hän on täällä. Ja hän haluaa vyöttää meitä, hän tahtoo pukea meitä. Herra, me kiitämme siitä, että sinä olet meidän kanssamme, joka päivä niin kuin lupasit. Ja kun me kuljemme tämän käärmeitä ja skorpioneja vilisevän erämaan halki, sinä olet meidän rinnallamme. Sinä olet antanut meille suojavarustuksen, että me siihen pukeutuisimme. Että meillä olisi kaikki se, mitä sinulta olemme lahjana saaneet. Kysymys ei ole meidän yrittämisestämme, ei edes täysin meidän taistelustamme, vaan sinun yrittämisestäsi ja sinun taistelustasi. Herra, siunaa jokaista ystävää täällä tänään. Auta heitä itse kutakin nousemaan sinun maailmoihisi, näkemään asioita sinun näkökulmistasi, näkemään sen, että meillähän on voitto, meillä on lopullinen voitto. Vaikka tässä ajassa meitä nuijitaan ja meitä vastaan hyökätään monella eri tasolla, sinä, Herra, et hyökkää meitä vastaan, vaan sinä haluat auttaa meitä oikeaan elämään, oikeaan totuuteen, palvelemaan sinua, että me suorittaisimme sen, mitä sinä olet meille suoritettavaksi antanut. Kiitos siitä, että siunaat tänä päivänä jokaista täällä olijaa hänen elämänsä tarpeissa. Kosketat meidän sydämemme kieliä. Kiitos, Herra Jeesus, että siunaat myös edessä olevan viikon talkoineen. Varjele siellä, siunaa elojuhlat kaikki. Herra, ilmesty meille. Ilmesty meille suuremmoisemmalla ja väkevämmällä tavalla kuin koskaan ennen. Nimessäsi, aamen.